Mitä oot mieltä näistä Jukolentin pinnoista? Vaikuttaa ihan superlaadukkaalta ja mielenkiintoiselta ja miten monipuolista kaikkea täällä pystyy tekemään. Mun mielestä itse asiassa kylpyhuone on semmonen, mikä Suomessa hirveän usein ignorataan. Tai vähän sivuutetaan ehkä, sinne ei panosteta niin paljon, niin mä lähtisin ehkä jopa sinne suunnittelemaan. Juuri näin. Tämä. Ai tää aaltopinta. Joo. Sitten tulee vähän mieleen vesi. Tykkään Okei. siitä. Sä tykkäät mereistä? Joo, se on semmoinen vesielementti ja on dynaaminen ja muotoutuva ja se voi mennä miten vaan, mutta se on kuitenkin pyöreä, niin se on semmoinen lempeä. Mulla ainakin heti tuli kaiken ideaa päähän, että millaisista tiloista sitä voisi käyttää niin korkeissa kuin matalissakin. Musta tuntuu, että mulla ehkä kaikkein eniten tässä on niinku semmoista mukavaa sellaista niinku kohoa ja sitten kuitenkin sellainen selkeä ja rytmikäs toi toistuva patterni. Tää on mun mielestä kyllä, tää olisi ehkä se, minkä mä pistäisin ainakin mun omaan saunaan. Käyn todella paljon. Siis hienoja, makeita, mun mielestä innovatiivisia. Haluan kotiin. No mä käyttäisin kuulla saunaan, koska mä kuulen, että tätä voi käyttää jopa saunassa. No toi on ehkä kaikista hienoja. Toi aaltopinta. Kiitos. Joo, varmaan eteiseen. Nää on kaikki tosi hienoja. Toi on kyllä paha, mutta kyllä toi aaltoseinä on ihan, se on kyllä mun lemppari. Kyllä se tulisi varmaan olkkari. Voisin nähdä jossain julkitilan seinässä. Entä sauna? No, miksei? Entä itellä? Voisin kuvitella, että jossain olkkarissa joku korkea seinä niin voisi toimia tosi hienosti. Mun oma suosikki on varmaan toi aaltoseinä tuolla niin ihan vasemmassa reunassa. Mulla vähän enemmän tuo hajontapuoli tuo. Joo, tommonen patterni. Ulkotilataan saunatilaa muun muassa yksittäisenä elementtiseinä. Se oli kyllä hyvä vastaus. Riippuu tilasta ja tilan koosta. Jos olisi joku tosi iso olohuone, korkea huonekorkeus, niin jopa tommonen niin kyllä aaltoseinä voisi sopia hyvin sitten sinnekin. Upeita luomuksia te olette saanut aikaan. Tää on todella mielenkiintoinen. Jos mä itse henkilökohtaisesti käyttäisin, niin mä tekisin jonkun seinän kotiini jollain minulle läheisellä aiheella ja kuvalla. Todella upeat. Aika uniikki omasta mielestä kyllä. Toimistolle, mökillä aika kivasti toisi kyllä. Joo. Sisällä pintoihin uutta ilmettä. Nämä on kyllä upeasti tehty ja näistä on monta eri valinnanvaraa, että jokaiselle jotakin. No jos mä saisin valita, niin mä kyllä ihastuin tähän tummaan pintaan, että tosi upeata työtä. Mun lemppari on tämä. Toi aaltopinta. Toi 3-ulotteisuus on ja se korostaa. Se on niinku maasta. Valokuvapinta. Minkä kuvan sä haluaisit, jos sä saisit itse valita? Joku luontokuvan. Beatlesin Abbey Road voisi olla hieno, se missä ne kävelee sitä suojatien yli. It's so interesting for me. I never seen this type of design in my country, Japan. Maybe I would like to go to university in a building which has this type of design maybe. Mä ottaisin kyllä Metallica James Hetfieldin tohon noin. Mut tuli eikä heti niinku James Hetfield mieleen, eli se on siisti nähdä tuossa samassa. Ai tosta kamaran minkkisestä. Joo, tuli vielä. Ai jaa, no se on kyllä vähän saman näköinen nuori. Oli se vähän. Kyllä, ihan totta, ymmärrän. Uniikki idea, ainakin mun mielestä. Mulla on sellaista erilaista texturismittia sisustamista. Mä tykkään tästä tämmöisestä pehmeästä muodosta, mutta ehkä myös semmoista näytettykyverkkistä vaahteralehdistä, että niitä pystyy omia kuvia laittamaan. Joku säteellinen. Aivan huikea idea. Mä näen jo silmiin, mitä mä keksisin tästä. Mä näen semmosen intialaisvivahteisen semmosen sängynpäätyseinän ja olkkarin joku yksityiskohta. Ja aivan niinku mieletön. Tää on niinku ihan pohjaton, mitä tästä voi niinku ideoida ja tehdä. On kyllä tosi mielenkiintoinen tuote, että kuulostaa siitä, että aika rajaton, että hyvin paljon vaihtoehtoja tästä. No siis mä mietin tätä heti johonkin olkkariin tai maskariin. Se oli ihan äärimmäisen hyvin. Todella upea idea ja varmasti haluaisin joskus mun tulevaisuuden omaan kotiin. Toi ensimmäinen on tosi siisti, mä tykkään ja sit kaikki niin makeet. Nää on kaikki sellaisia jotenkin eläväisiä pintoja.